Okei, mä olen siis Karoliina, moi. Eli siis mä päätin nyt alkaa tänne videoiden tekemisen YouTubeen. Ja mä äsken tein sellaisen ihan hirveän pitkän jutun, missä mä tein nämä Dino Vallein tehtävät äsken. Ja se kaikki oli turhaa, koska se ei ollut ottanut niitä kuvia. Siis kuvia. Mä oon ihan surkea äidinkieli. Eli siis se ei ollut ottanut sitä ääntä. Mä olin tehnyt pitkän, varmaan 45 minuuttia kestävän videon. Ja se oli ihan turhaa. Mä olin editoinut sen. Ja sitten vasta huomasin, että ei siinä ollut ääntä. Se ärsyttää mua ihan hirveästi. No, ihan sama. Tuolla oli pikkuinen purkaus. Eli siis, mä olen Amanda. Tai mun nimi on siis Karoliina. Sukunimi on mikä on, en kerro teille. Ja Starstapasta nimi on Amanda South Night. Mulla on 6 epästä. Mua saa tulla pyytään kaveriksi. Mulla on klubi Ollille äidyt tässä. Tervetuloa Veil Tigerseihin. Klubi on pieni vasta aloittanut ryhmä. Yritämme saada aktiivisia pelaajia liittymään joukkomme. Epäaktiivista porukkaa emme hyväksy. Jos et puhu silloin, kun olet paikalla, niin hei. Eli siis jos... Niin, se tipun tuolilta. Eli jos sä oot online ja et puhu, niin se on silleen vähän, että miksi sä et puhu? Että eikö sua kiinnosta vai? Eli siis sun pitää olla aktiivinen tässä klubissa. Eli sun pitää puhua, olla aktiivinen. Mutta jos sä vaikka teet tehtäviä, eikö sulla aikaa puhua, niin sano oikeasti se. Eli siis jos sinulla on joku syy miksi et puhu, niin sano se muille. Klubissa ei hyväksytä riitoa, liikaa kiroilua tai muutakaan epäasiallista käytöstä. Eli ei saa silleen, sä oot typerä tai silleen nyt hiljaa tai sitten alat kiroilla ihan hirveästi. Ei kiroilua. Yritä auttaa kun on mahdollista. Eli siis autat, jos joku kysyy, että mitä tässä tehtävässä pitää tehdä, niin jos sä tiedät ja jos sulla on aikaa, niin sano oikeasti, se on kivaa, se on hyvä ele. Ja sitten pidä hauskaa muiden kanssa, osallistu tapahtumiin, mikäli kerkeät. Ja kalenteri tyhjä. Tässä älä kiroile, älä kiusaa tai hauku, ole kaikkien kaverit, puhu asiallisesti. Ja minä olen ainut täällä, koska loin tämän äsken. Ja mennään nyt katsomaan tätä mun tallia. Eli tässä on mun tämä Pohjois-Ruotsi. Sen nimi on Nostar. Eli sillä on lempinimi Nekku. Sepä. Ja mä nyt esittelen nämä mun konit tässä. Eli siis mennään talliin. Tässä näkyy talli. Eli siis tässä on Nekku. Ja se on mun Pohjois-Ruotsi hevonen 15 levelillä. Se on sellainen vähän laiskanpuoleinen. Ja se tykkää porkkanoista, kun näistä... Se tykkää näistä... Ei mä taas luohin sen nimen, se on tämä... Se tykkää niistä, jotka laitat vaan joulukuuseen, niin niistä. Sulle lempinimi. Että näin. Tässä on mun eka hevonen, Wild Knight. Se on 15 levelillä samoin. Ja se on läkkäripolle. Vaikka mietin, että jos mä vaihtaisin ton... Täällä on tämä mun painti, jos mä vaihtaisin niitä kasvarusteita, koska toi paint, se on vähän niinku lääkkärihevonen, ainakin mun mielestä. Sen kanssa mä käytän tällaista ruskeita kamoja. Se on tällainen, tää hevosen luonne vähän outo, että se on sellainen, hieman sellainen ailahtelevainen, että se on sellainen tai silleen, se on vähän niinku yhtäkkiä suuttuu, sitten on kiltti ja se on härö, eli se on vähän kömpelö. Ja tässä on siis tää mun paint, Raven Shadow. Eli sen lempinimi on Rimi. Ja tuon, mun on sanoa, että mun eka hevosen lempinimi on Ville. Valtsu. Ja tälleen. Sillä on aika monta lempinimeä. Ja tää on siis Raven Shadow eli Rimi. Se on sellainen todella ärhäkkä hevonen villi. Sillä riittää energiaa. Ja mä nyt yritän hieman hidastaa tätä minun puhettani, kun minä puhun. Ja toivon sydämeni pohjasta, että tämä kuuluu siinä videossa. Että kun mä tein niin pitkän, se kesti 45 minuuttia ja puhetta ei kuulunut. Eli siis Riimi on tällainen, käytä sillä punaisia varusteita. Kiva juttu. Tässä on siis tämä mun Aravi, Gold Angel. Ja jotkut varmaan huomannut, että kaikki mun hevoset on ruorissa ja jaksanut pitkäänkään käydä SSOssa. Että täällä on tällaiset violet varusteet. Eli tämän Gold Angelin nimi on Kikka. Keiju. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Ja se on tällainen todella rauhallinen, herkkä tamma suusta. Ja se on tosi hyvä koulutamma. Ja näin. Kiva. Tässä on Summerjoy. Se on mun Summerjoy. Se on mun eka koneen, sen lempinimi on Santtu. Siellä on tällaiset aika tyyliset varusteet. Ja tällä mun tyypillä on tällaiset. Ja satulahuopa on tällainen värikäs ja samoin tällä tyypillä tällaiset. Eli Santtu on sellainen vähän niin kuin babba. Sellainen, että se hakee hirveästi huomiota ja se on sellainen pieni raukka. Se on 8 levelillä ja se on niin. Ja tässä maailman kauheimmat varusteet, ihan kauhein ihminen.
kauhean ihmisen varusteet, eli täällä on tällaiset ihana pääsiäissä tulee tällainen ihana pääsiäissuitset, koska mä en oo ikinä jaksanut niinku ostaa näille mitään. Tai totta kai mun on pakko ostaa, mutta siis mun on pakko ostaa. Mun on pakko ollut ostaa nämä, koska ei ostaa, koska mä en oo, mulla ei ollut oikein varaa. Mulla on ollut varaa, mutta mä en oo jaksanut alkaa ostaa tälle mitään muuta, koska mulla oli jo tällaiset valkoiset varusteet, jotka sopii tähän. Tää on ihan, oi ei selkään, tällaiset hirveän näköiset varusteet, hehe. Eli tää on Lemon Queen. Se on tällainen todella tammamainen, ei tammamainen, sellainen rauhallinen, joka näyttää helposti, mitä tekee väärin. Hyvä opetusmestari. Okei, tässä niin siis taisi olla. Ja nyt mä kerron vähän niinku musta. Joo, eli mä olen Karoliina, mä olen 11 vuotta. Ja Star Stepsistä on minulla Monday Show Night. Ja näin kerron jo. Mulla on 6 vuotta, sanoin sen jo. Ja videoita tänne YouTubeen tulee aika harvoin varmaan. Koska mä en oikeesti viitti puhua mun isän tai siskon tai äidin puolen videolle. Mä en tajua mitään. Ja tässä näkyy siis nämä mun kaikki vuoset. Joo, 6 vasta oli. Eli näin, toivottavasti tykkäsitte. Ja asun Vineryssä. Hyi, tää nyt että tosta on mennyt pois tai hyvä. Eli kaveriksi voi tulla pyytään. Voitte tulla klubiin jos haluatte. Ja näin. Moi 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 moi!